Moi. Nyt taas jatketaan aloitus. Osa 3. Ja Osa 3. me ollaan tässä vähän pelattu vähän aikaisemmin. Ja kiitos ihan oikeesti 11, no 10 tilaajasta ja 100 näyttökerrasta ihan sairaan hyviä, koska ei me nyt niin hyviä ole. Meillä on jo 10 tilaajaa. 100 kattojaa. Niin, 100 kattojaa vähän yli. Yhteensä. Niin, se on ihan hyvä ja tänään me syödään jotain tulista ja... Se on sellaista, mitä pistetään tänne pizzaan niin... Tapasko? Niin, tai vähän niinku sellaista. Tapasko? Ei se nyt tapasko oo, vaan se on... Tosi tulista. Niin. Vai wasabi, en mä tiedä onko se tulista, mutta... Mitä me tehdään tässä? No, varmataan tätä... Mulla on näin vähän tilaa. Kukaan täynnä. Kukaan vitsi droppailee jotain ja laittelee jotain. Joo. Miksi mä laitan nää kaikki? Mulla on 8 grassiiviä. Eikö se ole niinku 50? Siitä mä droppaan tähän mukaan. Joo. Mitä vain teitä täällä? Niin, okei. Okay. Ja sulla ei heilata puhelinta paljon, koska se ei niinku liikuta yhtään. Koska muuta se mikki. Koska mikki menee ihan. Oota, pidä sun käsiä niinku tälleen. Ettei se... Mikki vetää. Niin, kun se hiertää vähän niinku silleen. Joo. Yritä pitää silleen, että se ei osuisi tonne taakse. Niin. Kun siellä takana on joku. Niin jos siellä takana on mikki. Niin. Älä yritä liikuttaakaan ihan hirveesti. Joo. Missä se mikki on? En mä tiedä. Mut mä voisin joskus kuvaa mun tietsitä tai mun äiti. Mä en tajua miten mä haluan vaihtaa mun tube tai siis kanavan nimeksi se Game Camera. Osaat sä? En, mutta mä haluan. Niin. Mut mä en osaa. Mä oon niin nube. Se on ihan sekä ärsyttävää. Haluan, mutta ei osaa. Mut joo. Mä pistän nää vitsi johonkin. Me ollaan aika unisen kuulosia, kun me niin herät. Niin. Kun Kasperin piti tulla tähän aikaan. Te kaikki varmaan nukutte tällä hetkellä. Alas turvallisesti. Yes. Niin. Mitä siitä? No pitääkö tähän laittaa silleen alas? Ei tarvi. Alas kuolla. Ei tarvi. Ai niin jo täällä nää. No hyi. Saa kemiä. Mulla on 134 kemiä. Okei. Me saadaan ehkä noin 500. Hei, katsoisiko niitä vitsi videoita, niin sais rekkylän. No ei tarvi. En mä vielä aikaa. Koska kuva. 200 backpack-upgrade. Vitsi mä ostan sen. Niin mäkin ostan. Paljon mulla maksaa Mulla on se? kohta. No sama. Ja mut kun sulla on enemmän tilaa. Ei se ole siellä, se on siellä Se on Loksen. Locks and Stuff. 100. Mä kerään tuohon. Mä toin ihan just 200. Koska mulla on niin vähän tilaa oikeastaan, niin ärsyttävää. Vitsi, aloittaaks kohta ihan uusi maa? Miksi? Siksi. Ei. No, täällä maasiimilläkin voi tehdä mitään. Voi. Tää on mun mielestä kivaa. No kyselkää, joko? Mä haluan kysymyksiä. Se yksi, mä olin silleen, tila on mun kotona. Ok. Kiitos sulle, hei. Mikä sun nimi Niin, on? mikä Oota. Mikä lotskuva? Eikö oota. Kiitos. Kiitos paljon Josuks. Jo 1000 jotain tulosta. En mä osaa sanoa. On niin vaikea nimi. Mut ketä tilas 11? No se ei oo se. Mut en mä tiedä kuka 10. Joku varmaan. Joku varmaan mun kaveri, kun mä sanoin... Ei kakka, mä otin näitä. Mä toppaan. Jee.
pelaa nyt, se olisi päässyt videoon. No se ei tohu. Niin, ei osata sanoa sen. Häh? Ei osata sanoa sen nimeä. No me vitsi alas varmaan jotain dirttiä. No ei parempaa varmaan. Lol. Just Miksi sitä, niin. kato, kummalla on parempi inventori, mulla vai sulla? Sulla on fairit siellä. Kato mun inventori. Varmaan noita. No niin, niitä kohta. Mä voin antaa sulle jotain varmoittavaa. Tai Ei sulla olekaan. Se ei sillä onnea vielä. niin, mitä sä haluat? Varmata noista. No noita. Niistä ei saa näin. No, Niin mä tarvin mitään. okei. Okay. Yritä ostaa 50 päkkiä, niin sieltä tulee sä saat. Mä Ei kun ne orange... Rikoit ne orange blokit jo. Joo. Hyvä. Sitten mä haluan rekyklän. Mä se mun rekyklän nää, niin se sanoo muutama. No ehkä muutama. Se Game Summer, mulla olisi paljon kerran. Mä keksin sen nimen. Häh? Mä keksin sen nimen. Niin. Ole hyvä. Täällä on muu farmi. Hyvä. Haluatteko te, mä en tiedä, te ette kirjoita, te ette edes katso tätä videota, te ette siis kirjoita mitään. Eikö kirjoittaka? Laittakaa viestiä. Katsotaan. Katsotaan ihan jokainen ja vastataan ihan kaikkiin. Ihan jokaiseen. Jos joku sanoo, että ei tapai. No vaikka. Mut sanotaan sitten. No vaikka, kun mä haluan, että ne kirjoittelee näitä esim. Kysymyksiä. Tää meidän sarja ei kestä enää niin hirveästi, koska meillä on kohta yksi vielä. Mä voisin saada Tuo video on kestänyt 8 minuuttia. Mitä? Oliko tää heti uusi? Joo, sit sen jälkeen me tehdään ehkä se haaste. Ja pelataan tänään tää sarja loppuun. Joo, vielä. Ja Mä en tiedä, miten meillä voi kestää 2 päivää VL saamisesta. niin, jos me aloitetaan ihan tyhjästä. No niin. Me aloitettiin oikeesti kerran vaan VL. Niin. Mitäs jotkut kattoo tätä? Kyllä siellä on näyttökertoja, että... No niin, 101. Vai paljon siinä? No ei siinä yhdessä ole pelkästään, vaan niissä Niin, mut kaikissa. siis kaikissa yhteensä. Ei se nyt... No aika hyvä. No on se ihan hyvä. Aika moni on varmaan kattonut. Ainakin yli 10 tyyppiä kattonut. Tai jotkut on vaan kattonut tätä videoa koko Ja sit me voidaan mennä esim. johonkin kadulle tekee jotain tai haasteita, mutta kun kukaan ei kirjoittele. Ja seuratkaa Kasperin Instagramista. Eikö? Eikö? Ei. Oliko se? Joo. En mä tiedä, vois laittaa tänään uudestaan. Kerron sitten niitä. Varmaan sekin on kamera. Seuratkaa mua, Juho Kankare. Sinnekin te voitte. Juho Kankare teet, jos et kuullut. Juho Kankare. Kankare Juho. Kankare Juho. Nyt varmaan pelataan siis joku päivä Minecraftia. Minecraft. Pelataan tänään jotain hyvää peliä. Miksi pelataan tänään Minecraftia? No voidaan mä pelata. Pus. On mulla on Pleikassa ja Tietsikassa. Mulla on tässä ja mulla on
Kasper on häkkeri. En oo! Mä oon häkkeri. Missä? Mä oon häkkeri Minecraftissa, älkää reportaako Minecraftissa. Ei voi reportaa. Ei mun Insta-nimeksi varmaan tulee Tsekin koneessa. Onko sulla on Insta? On. Missä poistit sen? Mut mä varmaan teen virkkiä täällä. Hyvä. No mut tietysti saa monesta siidistä kemeen. No hyvä. Hyvä. Hyvä juttu. Tehdään sitten kun tehdään se seuraava jatkovideo, niin tehdään se haaste. Onko se tulis? On se. Mutta kun kukaan ei kirjoittanut sinne kommentteihin mitään, niin me sit valittiin. Niin toi tulinen. Ei se multais varmaan tänään päästä kauppaan. Häh? Se multais varmaan tänään päästä kauppaan. Ei niin. Ja nyt on Aapo. Mitä se on? Se on tää mun yksi herkku. Onko